Paloheinä maratonilla ja naisten kanssa taivaltamassa. Sponsorille todistusaineistoa, että nyt on taas piasponsori uusi hattu päällä. Ihan numerolappu kyljessä. Päivä kirkastunut. 16 kilsaa menty ja vielä on jonnin verran matkaa jäljellä. Ja huolto on mitä täydellisin. Mikä se on? Kamera on. No, Minna, mitäs mieltä oot tästä Kehä Ykkösen talvikunnossa pidosta? Tämähän on ihan loistavaa. Tähän on kampaa tullut sellaista. Kehä Ykkönen länteen. Aika rauhallista tää joululiikenne täällä kehäteillä. Käännös.